nopeasti. Me ollaan pääsemässä niiden jäljille. Ai jaa, kenen jäljille? Siis kun me levittiin netistä semmonen osoite, jossa myytiin just meidän telkkaria. Ja me ollaan melkein varma, että se on viety täältä. Joo, sehän on hienoa. Ja Seppo soittikin jo siihen numeroon. Ai jaa. Jokos arvaat, kuka siellä vastasi? No kuka? Seppo, jos sä oot vaan sekoittanut nyt. Jos sulla oli siinä kännykässä vaan Ismon numero. Kun Seppo soitti mun kännykästä ja siinä ei ole Ismon numeroa. No sitten tässä on varmaan sattunut joku sekaannus. Meidän telkkari on hävinnyt, siitä on myynti-ilmoitus netissä ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat sinä. Miten sä oot voinut semmoista tehdä, Ismo? Miten muuten toi rasiakaan olisi tänne löytynyt? Ismo, onks tää totta? No mitä väliä sillä on? Siis, onhan teillä vakuutus. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? No hei, mitä väliä? Oi saakeli tätä elämää! Lavastitko sä tän murtovarkauden? No, mä vaan... Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Kerro totuus. Mulle tuli lasku taas seurakunnalta. Hautojen hoitomaksut oli erääntymässä, enkä mä tiennyt, miten muutenkaan mä olisin ne hoitanut. Me otettiin sinut tänne sillä eholla, että sä et enää pelaa. Enhän mä enää pelaakaan. Mulla on velkoja. Käsittäkää nyt, että ei tää ole kovin helppoa mullekaan. Mitä Ismo on pelannut? Uhkapelejä? Asia on niin, että Ismo on pelannut kaikki asuntonsa, työpaikkansa, rahansa. Niin on, ja ottanut lisää velkaa. Ja sitä paitsi vielä varastaakin. Mutta ei se ole mitään varastamista, jos järjestää tuttaville uudet hifi-laitteet. Mun vakuutus sen kuitenkin korvaa. Kyllä se on varastamista. No hyvä on. En mä oo ehtinyt mitään vielä myymäänkään. Haetaan ne laitteet tänne takaisin, pistetään paikoille ja unohdetaan koko juttu. Ismo, vastaa mulle yhteen asian rehellisesti. Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Sen, mikä oli kateessa, mikä löytyi sitten tuosta pöydältä lehden välistä. Sä sait sen takaisin. Ole hyvä ja poistu. Mä puhuin totta. Pakkaa tavaras heti! Seppo, hei, toi ei ole reiluu. Nyt se suuttuu.